No niin, tervetuloa seuraamaan Tuomas Kuusiston, eli minun treenejä. Tota, mä halusin jotenkin kuvata tämmöisen videosarjan, tai jos tarkoitus, että ruvettaisiin tuottaa sitten vähän videoita näistä mun reeneistä. Ja miten ne sisältää ja mitä mä teen ja miksi mä teen. Ja ehkä tähän alkuun hyvä sanoa, että on harrastustaustaa kuntosaliharjoittelusta on 10 vuotta takana. Ja itse asiassa tämän 10 vuoden ajan mä oon reenannut ilman ohjelmaa, eli mä oon mennyt salille ja heittänyt aivot narikkaan, niin kuin Utti sanoo, että ne on semmoisia raivopodareita ja ettei sinänsä tavoitella lihaskasvua. Se on ihan totta, että ilman ohjelmaa reenaamalla niin se ei ole ehkä se optimaalisin keino, mutta se on ollut mulle se mukavin tapa reenata. Mutta nyt sitten mä ekaa kertaa elämässäni sitten otin ohjelman käyttöön ja no mä päätin sitten, että mä lähden niin reenaan aloittelijaohjelmalla periaatteessa. Eli en nyt Arnoldin Golden Sixia, mutta otin tämmöisen oman yksijakoisen ohjelman, mihin mä oon valinnut mulle hyviä liikkeitä. Ja mä kohta avaan niitä enemmän ja käydään niitä tarkemmin läpi. Mä haluaisin vielä tätä, että kun monet varmasti reenaa salilla myös ihan niin kuin ilman ohjelmaa ja näin. Mutta ilman ohjelmaa reenaamisessa helposti käy sitten sillä tavalla, että ei niin kuin voi luottaa siihen tekemisen määrään. Eli se nostetaan volyymia, eli sarjoja tehdään enemmän kuin tarpeeksi. Ja sitten vielä, kun ei olla ihan varma, että riittääkö tääkään, niin ajetaan niitä sarjoja failureja. No, tämmöisessä natikkapodauksessa, niin pitkässä juoksussa sitten, kun ei ole mitään systemaattista nousua ja sitten kevennystä, vaan on systemaattisesti koko ajan helvetin raskasta, niin palautumiskyky ei pysy mitenkään mukana. Ja mä en edes tätä tajunnut. Sä voit ylireenata niin kuin tosi pitkään, että sä et tajua sitä, koska sulla niin kuin, sä adaptoidut siihen tilanteeseen. Että susta tulee niin kuin masentunut ihminen oikeastaan suoraan sanoen. Että sä et saa mitään aikaiseksi. Liikkuminen tuntuu raskaalta, kyykistyminen, pitäisi tiskikone täyttää, niin tuntuu, että ei ole niin kuin voimaa tehdä sitä. Ja sitten sä ajattelet vaan, että mä oon laiska, ja mistäköhän tämä nyt johtuu, onko mä nyt nukkunut vannosti, ja onko mä nyt jotenkin ryypännyt taas, tai mistä tämä nyt johtuu, vaikka oikeasti ainut syy on siinä, että sä vaan reenaat oikeasti yli sun palautumiskyvyn. No, mitä sitten, kun on tämmöinen, mullakin kuntosalitausta 10 vuotta takana, ja ilman ohjelmaa reenannut aina, niin sitten ohjelmaan siirtyminen, niin se tuntuu aika hankalalta. Se, niin kuin siinä mielessä, että ei niin kuin luota siihen, että pelottaa se, että voiko tällä ohjelmalla kehittyä, voiko sitä riittää, kun on tottunut siihen, että se riittäminen mitataan sillä, että hakataan itseänsä niin kuoliaaksi kuin vaan pystyy. No se varmasti riittää, mutta se menee riittävän pisteen ylitte niin pitkälle, että siitä ei mitenkään voi palautua. Mikä sitten jos sä ylireenaat niin paljon, että sä pystyt palautumaan, niin eihän sun sitten tavallaan lihaskasvu rupeaa rajoittumaan siinä, koska sun kroppa yrittää vaan niin kuin toipua siitä, mitä se on saanut vastaan, eikä sillä, että se yrittäisi jotenkin adaptoitua ja kehittyä siitä paremmaksi. Mutta niin, kaikesta huolimatta, niin nyt on mulla ensimmäinen kuukausi takana yksijakoista ohjelmaa. Mulla on tässä 5 liikettä ja mä aloitin sillain suht kevyesti ja sitten mä lähdin nostamaan painoja melkein sitten niin kuin eksponentiaalisesti loppua kohden, koska mä haluaisin sitten kokeilla, että mitä käy, kun mä oikeasti nostan sen intensiteetin niin korkeaksi tässä yksijakoisessa, että ne painot on oikeasti tiukkoja, että mitä sitä seuraa. No, siitä seurasi se, että tuli taas se sama olotila, että ihan helvetin väsyneeksi, mikä ei tuntunut miltään. Ja nyt sitten vielä tuli flunssaan tästä reeneistä, mikä on nyt kuvattu, niin mennyt viikko, mutta vieläkin vähän ääni käheenä tässä, mutta en siis oikeasti kuulosta tältä. Mutta niin, ja nyt tavallaan sitten, nyt mä tulin kipeäksi, mä olin sille, että okei, että joo, mä olin reenannut ylin palautumisen, mä olin vastustuskyky oli tippunut huomattavasti alas, niin ei sitten tullut minä yllätyksenä, että flunssakin tarttui herkästi. Varsinkin kun tässä oli vielä koulujalut samaan aikaan, niin taudit liikkuu. Mutta joo, voidaan nyt lähteä tähän mun reeniohjelmaan, eli tässä mulla näyttää olla ensimmäinen sarja takana. Tää on Sertser kyykky ja tää on ihan 3x10.
sarjat tehdään tässä. Eli näitä mä teen 3 kertaa viikossa ohjelma, eli tulee 9 sarjaa sitten niin näitä kyykkyjä. Mä aloitin tämän 100 kilolla ja nyt lopuksi mulla oli 120 kiloa, eli ihan todella hyvään, kovaan progression pääsin tässä. No se johtuu myös hyvin pitkälle siitä, että se on myös uusi liike mulle. Mä oon tehnyt sitä jonkin aikaa ennen kuin mä aloitin tämmöisen systemaattisen reenaamisen, niin silloin kun kävin siellä raivopodaamassa siellä salilla, niin tein sitä aina silloin tällöin. Mutta nyt sitten lähdin systemaattisesti tekemään ja huomasin sen, että kun tällainen systemaattisesti ja järjellä tein sitä, niin pääsin nopeammin nostattaa näitä sarjapainoja kuin sillä, että kävin vaan ryskäämässä silloin, kun hyvältä tuntui. Ja se oli myös sitten, että kun tuossa yksijakosella kun tekee, niin sinne sarjaan on pakko jättää vähän pelivaraa, niin se oikeasti, kun sä tulet seuraavan kerran reenaan, niin se tuntuu, että se vara, minkä sä oot jättänyt, niin se vara on kasvanut ihan helvetisti siihen seuraavaan reeniin. Ne sarjat jaksaa tehdä entistä kevyemmin ja kovempaa. Ja kovempaa tarkoittaa juuri tämän nousevan vaiheen, eli alaslasku totta kai jarrulla ja sitten ylös niin räjähtävällä voimalla kuin vaan on. Tässä samaan aikaan mä menen nyt tuohon taljalle, mä teen tuossa vähän taljalämmittelyä välissä, koska seuraavana liikkeenä mulla on sitten rintalihaksille on flysit, mutta palataan siihen kohta vielä tarkemmin. Mutta joo, tästä lähtee, jos nyt oikein on seuraava, niin toinen sarja tai sertserikyykkyä. Tämä on mulle itselleni varsin hyvä liike. Tämä nyt ei ehkä, moni sanoo, että ehkä reisien kasvattamisen on optimaalinen liike, mutta tämä pakottaa tavallaan tuon sun lantion liikkeen toimiin oikein. Eli sertserikyykkyä sä voit tehdä sillä, että sulla tulee sellainen ajoitusvirhe kyykyssä. Eli kävisi vaikka silleen, että lantio tai perse nousisi ensin ja sitten vasta selkäojentus lopussa. Tämmöinen virhe, mitä kyykyssä ja esimerkiksi maastavedossa tapahtuu usein. No, siihen on monia eri syitä, mistä se voi johtua, ei käsitellä niitä tässä. Mutta sertserikyykky on hyvä lääke siihen, koska se pakottaa sut ajoittaa sen liikkeen oikein, koska jos sä vaikka nostat perseen ensin niin, ja sitten yrität sieltä sillä, että sulla on lantio ylhäällä ja toi paino on tuolla käsivarsilla, niin se ei vaan niin kuin, sä et jaksa nostaa sitä, koska se on raskaampi tehdä. Niin. Huomattavasti mä nyt olin mennyt laskuissa sekaisin, koska toi näytti olevan viimeinen sarja, eli se oli 3. sarja tässä jo. 3. sarja ja painojen purku seuraavaksi vuorossa. Sertserikyykky niin pakottaa tuon lantion saranivelen toimiin oikeassa ajassa tuon suorituksen aikana ja sitten se vahvistaa todella paljon yläselkää. Mulla on kasvanut trapsit tuossa varmaan yhtä paljon kuin reidet. Sen lisäksi vatsalihaksia kysyy paljon, niin kysyy ihan muutkin kyykkyvariaatiot kyllä. Ja välissä käsin, kun mä kävin tässä juomapulloa täyttämässä tässä välissä. Ja Tatu sanoi, että Tatu, joka kuvastaa mulle, niin sanoi, että näytä vihaiselta kun tuut. En tiennyt, en ehkä siinä onnistunut. Mutta niin, on vahvistanut yläselkää äärimmäisen paljon ja vatsalihaksia, samalla myös reisiä. Ja mikä siinä on vielä parasta, niin se vahvistaa tavallaan käsiäkin sitten. Vaikka se nyt on tuossa käsivarsilla ja joo, se ei varsinaisesti nyt ole mikään niin hauisliike ja näin, mutta se tuo semmoista jonkinlaista aika kovaa. Se on outo tunne, minkä sitä tulee käsin sen jälkeen. Että se kyllä ottaa myös käsi hauislihaksiin aika lailla. Mutta joo, kyykyllä mä aloitan, koska mulla on jalat heikoimmat lihakset kauttaaltaan, niin yksijakoisella ohjelmalla pystyy priorisoimaan sikäli, mitä lihasta haluaa eniten kasvattaa, että tekee sen lihaksen ensimmäisenä, koska luonnollisesti tehot rupeaa sitten hiipuun tätä reenin loppua kohti. Seuraavana liikkeenä mulla on sitten rinnalle flysit. Totta kai mä sanoisin, että yksijakoisen ohjelmalla pitäisi ehdottomasti olla penkkipunnerus rinnalle. Ja se on pääsääntöisesti niin kaikista järkevin valinta yksijakoisen ohjelmaan, mutta mä tein nyt flysit siitä syystä, että mulla on rintalihaksissa useampi vamma takana. Johtuen juurikin tästä raivopodauksesta, että siellä on lihakset ollut yliväsyneenä ja sitten on tehty penkkiä
suht isoilla kuormilla, eli mäkin olen sen yli 162,5 kiloa punnertanut penkistä, on mun oma ennätys. Ja siinä silloin, kun ilman ohjelmaa reenailin niin penkkiä paljon, niin siinäkin oli vielä suht lahjakas penkka, että raudat nousi niin kuin kovaa tahtia. Mutta sitten se palautumispuoli ja muu sitten tämmöinen kuntoutus ja muu, niin ne jäi sitten vähän vähemmälle, niin lopuksi sitten rutina vaan kävi. Mutta nyt on sitten teen flyssa ja mulla on tässä videopenkki tuettuna tässä. Tykkään tästä liikkeestä äärimmäisen paljon. Tässä on jatkuva tensio tuolla lihaksella, jatkuva pito pysyy tuolla lihaksella. No joidenkin tutkimuksien mukaan tämä jatkuva pito, että se ei nyt olisi jotenkin optimaalista lihasmassan kasvatuksen kannalta, mutta musta se toimii helvetin hyvin ja nyt mulla on varsinkin ollut tärkeintä se, että mä saan niinku rinnan hermotettua. Mulla oli alkuongelma, että mä en saanut rintalihaksille oikeastaan edes tuntumaan. Ja sitten näiden erilaisten penkissä tapahtuvien loukkaantumien vuoksi mulla on ollut tuossa takana melkein puoli vuotta, että mä en ole rintalihaksia reenannutkaan. Eli ne oli myös sitten vähän menettänyt niistä lihasmassaa, tai aika laillakin. Mutta nyt on aika nopeasti sitten lihasmuistista tullut takaisin. Ja mä liikkeen teen, joku sanoisi, että mä teen ton helvetin väärin, koska mä en vie venytykseen. Mutta juuri mä en uskalla viedä sitä, koska mä oikein tunnen sen rintalihaksessa ne vanhat vammat tuolla venyttävässä kohdassa. Eli mä teen aika lyhyellä liikkeellä, kovalla supistuksella ja jatkuvalla pidolla. Ja kaikilla keinoilla yritän saada rinnan aktivoitua niin hyvin kuin mä pystyn. Ja toi tunne, minkä mä tuossa saan rintalihaksiin, se on ihan käsittämätön polte ja kipu. Musta tuntuu siltä, että mun lihas niin kuin räjähtää. Ja jos mä vertaan vaikka sitten penkkipunnerukseen, niin en mä kyllä ikinä saanut sinne rintalihaksiin semmoista tunnetta. Ja välissä sitten lämmittelen jo sitten selkälihaksia seuraavaksi. Yleensä tätä yksijakoista ohjelmaa kun mä teen, niin mä teen aika hitaalla temmolla, että mä pidän pitkät sarjatauot ja muut, ettei siinä ole mikään hapenottokyky tai muu edessä, että ne sarjat voi oikeasti tehdä sitten suht kovaa. Se niin kuin ilmeistäkin näkyy, niin ei ole kun toista liikettä vasta tehdään ja mies on aivan loppu. Aivan loppu. No en tiedä, onko mulla tästä Flysesta se enempää sanottavaa. Kannattaa kokeilla tätä liikettä, tämä on ehdottomasti hyvä ja löytää se tunne sinne rintalihakselle. Näistäkin on niin kuin ihan loputtomia koulukuntia, että pitääkö sen tuntua siellä lihaksessa, että onko sillä väliä, onko sillä väliä niin kuin lihaskasvun kannalta, mutta tässä mulla ohjelmassa tässä yhdistyy monet erilaiset treenityylit, koska mä oon koko ikäni tai koko tämän saliuran 10 vuoden aikana, niin mä oon reenannut 4-5 jakoisilla ohjelmilla. Niin on tavallaan tottunut eri lihaksille tekemään erilaisilla tyyleillä, mitkä on niin kuin itselle omasta mielestä tuntunut parhailta. En tiedä, onko ne edes ollut niin kuin optimaalisesti kehittävämpiä, mutta ne on ollut mulle niin kuin kaikista mukavampia tehdä. Ja silloin kun reenaaminen on mukava, niin yleensä myös kehittyy. Tässä nyt loppuun heitettiin vielä poseja tuohon väliin. Poseja siihen väliin. Videon lopussa muuten tein sitten ihan vielä, katsotaan kunnolla, teen poseerauksia, otetaan tuosta vähän vaatettakin pois. Aikamoinen office-sikahan mä oon tuossa, että tuona päivänä kun olin reenaamassa, niin aamupaino oli sen 109 kiloa ja pituutta mulla on 180 senttiä. Eli aika painoindeksi on suht korkealla, niin kuin näkyykin, niin rasvaa on aika lailla. Mä syön, mulla ei muutenkaan ole mitään ruokavalioa, eli mun syöminen on intuitiivista, eli se tarkoittaa nyt mun tapauksessa tarkoittaa sitä, että mä syön niin paljon kuin mä jaksan ja mitä vaan. Jos se on kakkua ja pullaa, niin ne menee, ja jos se on uunilohta, niin ne menee ihan kaikki. Mutta joo, seuraavana liikkeenä mulla on sitten selälle on kulmasoutu. Ja äsken tehtiin rinnalle oikein tarkasti ja eristävästi supistavaa liikettä, niin nyt sitten selälle mä teen vuorossaan ihan kunnon repimistä. Mulla on tässä nyt viimeinen lämpärisarja 120 kilolla ja sitten työsarjat on 140 kilolla. Mä oon tykännyt selkää reenata repimällä.
No, tästäkin voi olla moni montaa mieltä, että onko se parasta treenata. Pääsääntöisesti mä tykkään jos mä tekisin niin kuin monijakoisella ohjelmalla, että mulla olisi vaikka selkäpäivä erikseen, niin siellä totta kai maastaveto. Tähän yksijakoisen ohjelmaan on tietysti vähän vaikea laittaa maastavetoa. Sitten on aika vaikeasti palautua, että sitten pitäisi olla periaatteessa 2 erilaista treeniä, mitä sitten suorittaisi viikon aikana. Että sen maastavedon saisi sinne vaikka kerran. Mutta mä oon niin paljon tykännyt tuosta Searcher-kyykystä ja kehittynyt siinä niin paljon, ja on ollut niin paljon hyötyä, että mä haluan pitää sen, ja palataan sitten maastavetoon sitten myöhemmin. Vaikka lihasmassan kasvatus onkin mulla niin kuin päätavoitteena, niin sitten silti maastaveto on jotenkin niin kuin... Se on ollut aina semmoinen, että siinä haluaa isoja rautoja päästä liikuttaa. Varsinkin kun penkkiura on nyt siinä mielessä poikki, että rintalihakset on rikki. Ja kyykystä se takakyykky, se ei ole niin kuin mulle, se on ihan perseestä mulle. Että mä en pääsisi sinne asentoon kunnolla ja muuta, niin siinä ei päässyt voimaan mitään. Mutta sen sijaan maastaveto, että siinä pääsee voimaan hyvin mittaan. Mutta joo, tässä kulmasoutua kiskotaan 140 kiloa tällä 3x10 kanssa. Eli mulla on näissä kaikissa liikkeissä se 3x10. Paitsi itse asiassa tossa, tai no ei itse asiassa nyt kaikissa todellakaan, mutta siis kyykyssä ja tuossa kulmasoudussa on. Ja sitten tuossa noita flyseja, kun mä tein, niin mulla on siinä 3x10-20, että saatan tehdä niinkin pitkän sarjan. Riippuen vähän siitä tuntumasta, kun niitä flyseja mä oon tehnyt rinnalle niin kuin lähinnä tuntumaeellä, että se määrittää enemmän siinä sitten kuin mikään muu. Siellä välissä ei ole pystäriä, se on mulla jälkeen seuraava liike, ihan suora pystäri seisaalteen. Ja siinä hukko puuskuttaa. Mulla kameramies hoputti mua, että en päässyt pitämään niitä optimaalisia sarjataukoja, niin on enää niin kuin kunto loppua. Ja tämä itse asiassa, kun mä sanoin, että mä teen kuukauden syklillä vetänyt tämän, niin tämä on sen syklin niin kuin viimeinen kova reeni, eli tässä on kaikki voimantuotto on ihan tapissa jo. Ja tämän jälkeen on sitten kevennysviikko, mutta niin kuin sanoin aikaisemmin, että tuli jo kipeäksi, niin tulee nyt väliin sitten yksi täyslepoviikko ja sitten sen jälkeen lähdetään sitten, aloitan silti sillä kevennetyllä viikolla, kun on kipeänä ollut muutenkin. Mutta joo, siitä lähtee taas likainen kulmasoutu repien ja ai että kun menee hyvin selälle. Kuka tahansa voi sanoa mitä tahansa, mutta tässä ei nyt tule sitä optimaalista supistusvaihetta, mutta venytys on sen sijaan äärimmäisen raju ja sieltä se lähtee. Ja kulmasoutuhan sikäli hyvä, että se kun laittaa paljon rautoja, niin ei tule ongelmia se, että käyttäisi käsiä apuna tai jotakin muuta lihasta. Että lähinnä tuossa nyt sitten mullakin näkyy, että yläkroppa liikkuu mukana, että antaa vähän vauhtia siihen, mutta niihin siinä käy sitten, kun on periaatteessa liikaa rautaa. Mutta joo, taas vesipulloa kävin täyttämässä. Mä oon vähän huono lisäravinneasiakas, mä juuri mitään lisäravinteita käytä. Mulla on kreatiinia nyt silleen säännöllisesti. Lähinnä tässäkin reeni aikana nyt vettä juon. Ennen mä juon edes vettä, että mä reenasin ihan silleen kuivin suin, mutta nyt on jotenkin ruvennut janottaa. Mä tässä kulmasoudussa tykkään vielä käyttää vyötä. Vaikka mä en kyykyssä en käyttänyt vyötä, mutta sitten tämä muuttuu aika raskaaksi tämän alaselälle jo siinä kohtaa, kun on kyykky ja sitten tulee tämmöinen raskas kulmasoutu vielä, missä tavallaan sitten käytän koko selkää alhaalta ylös asti. Niin pidänyt vyötä ja sitten kun tulee vielä toi pystypunnerus, niin kyllä mä oon niinku huomannut, että jos mä niinku liikaa rasitan selkää, niin kyllä sitten tulee vähän kipeäksi. Ei nyt mitenkään sillä äärimmäisen kipeäksi, mutta lähinnä semmoista, että kun istuu vaikka pitkään niin nousee kuin semmoinen joku vanha papparainen, että sattuu joka paikka ja tuntuu, että olisi niin kuin rautakanki, että ei pysty tajuttamaan. Mutta nyt sekin on niin kuin ollut semmoinen hyvä puoli, nyt kun on uskaltanut aloittaa ohjelmalla reenaa ja luottaa siihen, niin on päässyt palautumaan kunnolla ja näin, niin sitten vielä selkäkivutkin on oikeasti hellittänyt todella paljon, että ei ole juurikaan ollut selkäkipuja. Ja nyt vielä varsinkin, kun mä käytän vyötä näissä, niin saadaan vähän kevennettyä sitä alaselän taakkaa. Käytän vielä sitten remmejä. Pääsääntöisesti en käytä remmejä, mutta jostain syystä mulla on noin latsien kiinnityskohdat tuolta, ihan niin kuin tuolta ylhäältä, kun se kiinnittyy tuonne olkavarren seuduille, niin
Ne mulla oikeastaan välillä mennään ihan kroonisesti jopa niin kuin tulehtua. Ja siksi mä oon huomannut, että remmiä kun käyttää, niin jostain syystä se säästää näitä kiinnityskohtia aika paljon, eikä ole semmoista tulehdusta. Meillä ne on välillä saattaa olla niin tulehtuneet ollut, että ei pysty esimerkiksi niin kuin roikkuun tangosta omalla painolla, että sattuu niin paljon. Eli ihan niin kuin, no en osaa tarkemmin sitä sanoa, että minkälainen ongelma siellä on kyseessä, mutta enkä ole siihen sen enempää antanut vaivata, että koittanut nyt treenata silleen, että ei aiheuttaa sinne kipua, ja juuri nämä remmit on ollut hyvä lääke siihen. Tämänkin mä itse asiassa tajusin aika vähän aikaa sitten vastaan, että mä oon aika pitkään ollut toi ongelma, että ne latsien kiinnityskohdat on ollut todella kipeät tai arat. Ja niin kuin näkyy, niin tässä ei todellakaan tehdä millään puhtaalla tekniikalla, semmoisella mitä oppikirjoissa opetetaan. Tässä tehdään likaisesti repien. Ja tää on mun tapa tehdä. Jonkun mielestä se on väärä ja jonkun mielestä se on oikein, mutta se nyt ei oikeastaan vaikuta mun tekemistä. Mulla on aina ollut tosi vahva selkä ja tämä repimistekniikka on ollut mulla siihen mun tapa tehdä sitä. Totta kai on sitä vähän geneettistä, että mikä lihas kelläkin ottaa hyvin vastaan. Ja niin tässä itse asiassa nyt teen vielä, niin kuin mä sanoin, että tämä on tämän mun syklin rankin päivä. Ja, tein nyt tähän loppuun vielä pudotussarjan, koska tämän yksijakoisen ohjelman aikana ei ole päässyt käyttämään juuri mitään erikoistekniikoita, että on tehty lähinnä suoria simppeleitä sarjoja. Niin nyt sitten ajattelin, että puristetaan oikein viimeisetkin mehut pihalle, että väliäkös sillä, kun pääsee nyt sitten keventämään ja lepäämään, ja sitä on niin vähän kaivannutkin. Niin nyt halusin sitten tehdä pudotussarjan. Ja ennen tämä on niin kuin hauska se, että 10 vuotta reenannut ja ilman ohjelmaa ja aivotonta repimistä, niin sitten vielä kuinka paljon siellä on niin käytetty tavallaan erikoistekniikoita, että siellä on pudotussarjoja ja melkein pakkotoistoja ja no vähintäänkin mekaanisia pudotuksia tulee joka sarjassa, kun pitää ajaa itsensä ihan äärimmäiseen failureen. Niin kuinka niin kuin, sillä voi reenata, jos sulla on oikeasti, niin kuin, jos sä käytät lääkeaineita, niin sitten sä pystyt kyllä niistä palautumaan ja reenaamaan niluja, kun sä haluat. Ja jos pystyy sitten vielä lääkeannosta ja muuta varmaan nostaa, että pystyy vielä kovempaa tekemään, mutta tästä doping-aineiden käytöstä siitä mä en osaa sen enempää sanoa, kun en ole niitä käyttänyt. Ja tarkoitus olisi tulla kisaamaan klassisessa kehonrakennuksessa mahdollisesti jo syksyllä 2024, eli vuoden kuluttua. Tässä on vähän tapannut jo valmentajaa ja valmentaja arvioi, että kisapaino tulee olemaan 79 kiloa ja hurjaltahan se kuulostaa, kun nyt aamupaino on se 109 kiloa, eli 30 kiloa pois tuosta. No kyllä mä sen uskon, että ihan mikä siinä, että läskiähän tuossa on paljon ja sitten kun ruvetaan oikeasti vetämään ihan sen kisakireyteen, että on kuiva. Mutta ne on mulle vielä täysin tuntemattomia asioita, ne tavallaan toi kilpailu keholajeissa. Mutta haluan mennä kilpailemaan, on oikeastaan pitkäänkin jo halunnut. Tai se on aina vähän, on tullut semmoinen kauhea motivaatio, että nyt mä haluan kilpailla ja podata täysiä, mutta sitten tavallaan se homma vähän jääkin jossain kohtaa ja sitten tulee vähän elämään jotain muutakin kuin kehonrakennus. Sitähän alkaa reenaa ja nuorena miettiä, että eihän tässä mitään, että muuta kuin salille ja reenaa, että eihän tässä muuta, mutta joku ikää tulee lisää, niin elämässä on sitten vähän muutakin kuin pelkkä kehonrakennus. Mullahan on ikää 25 vuotta, eli olen vuonna 1997 syntynyt. Se tähän vielä mainittakoon. Eli
suht nuori podaaja kyseessä ja niin kuin sanoit, 10 vuotta on tätä reenausta tullut tehtyä, eli sieltä on niin 15-vuotiaana aloitettu nämä kehoilut, mitä siinä sitten vähän vielä näköjään näyttää vähän leveätä selkää, että täältä pesee ja linkoo. Mutta joo, silloin aloitin 15-vuotiaana podaan ihan vahingon sattuman kautta. Koulussa oli kuntosалikurssi ja mä erehdyin sinne menee ja mä sitten olin nuorena sitten hyvinkin laiha, että kylkiluut paistoi tuosta rinnan läpi ja muuta ja ajattelin, että mähän on ihan noloäijä tässä jengissä, että siellä oli muita, ketkä oli sitten reenannut vaikka puolikin vuotta, että ne oli kauheita podareita jo nyt. Kotona sitten väänteli vähän hauiskääntöjä ja punneruksia ja muita, mulla oli käsipaino kotona, että lähinnä se oli sitä hauista ja ojentaa ja reenattiin. Mikä sen tärkeämpää kuin näyttävä käsi 15-vuotiaalla kundilla. Mutta nyt sitten vähän onneksi kokonaisvaltaisemmin. Mutta jalat mulla on laahannut silti vieläkin, että varsinkin kun ilman ohjelmaa reenaa, niin jos ei niistä jalkapäivistä pidä ja housuta, jalat on muutenkin farkuissa, hän ei ketään kiinnosta, niin on sitten ollut vähän jäljessä ne. Sitten mä puhuin aikaisemmin paljon sitä maastavetoa tehnyt, mä ajattelin, että tässä ne jalat kasvaa, mutta ei oikeastaan mulla, niin no, en osaa nyt sanoa sitten, että mikä se tilanne olisi, jos sen olisi tehnyt maastavetoa, että olisiko sitten ihan rimpulla jalat, mutta ajatus oli kuitenkin se, että tässä maastavedolla, että tässähän nämä jalat tulee, mutta no, kyllä se nyt vähän takareisiä pakara tulee, mutta ehkä se nyt ei kuitenkaan sitten niin kuin, ne jalat ei ihan pysy siinä sitten muun kroppan mukana, jos siellä reenataan yläkroppaa se 5 kertaa ja sitten tehdään maastavedolla jalkoja ja korkeintaan sitten jotain vähän reisikoukistuksia. Mutta joo, sitten kulmasoudut saatiin tehtyä ja sitten mulla on 4. liikkeenä pystypunnerus. Ja tää on oiva liike kyllä yksijakoisen ohjelmaan. Alkuun mä tein vinopenkissä, tai no, mulla oli tosi jyrkässä kulmassa vinopenkki, ja tein niin käsipainoilla pystäriä, että sais vähän niin ylärintaa siihen mukaan. Jotenkin se tuntui sitten jotenkin ikävältä juuri noissa rintalihaksissa, että tavallaan sitten reiniarvossa rajoittaa se, että mä pelkäsin sitä, että mulla ei tule rintalihaksia mitään uusia repeämiä ja muuta. Niin sitten se meni vähän semmoiksi oudon näköiseksi tekniikka, kun painoja tuli lisää. Että ei uskaltanut sitä rintalihasta venyttää sitten siellä ala-asennossa. Niin siksi pystypunnerus. Tässäkin varmaan, no en osaa sanoa, luulen, että ylärinta vähän tekee töitä, mutta huomattavasti nyt vähemmän tietysti kuin istuvalteen ja tuettuna. Mutta tää on hyvä valinta ollut mulle. Mä tykkään äärimmäisen paljon pystäristä. Tietysti tässä nyt kun tää alkaa olemaan tällä reeni ihan loppupuolella, niin painot jää sitten vähän pienemmiksi. Eli jos ajatellaan, että mä tulisin tekemään vaikka tätä juuri tätä yksijakoista ohjelmaa ja mä aloittaisin pystäristä, niin kyllä mä siinä pystyisin laittamaan paljon isommat raudat sitten. Mutta nyt kun se on täällä loppupäässä, niin sitten vähän kärsii. Mutta tämähän on juuri yksijakoisella sikäli mikäli ihan hyvä juttu, että sä pystyt vähän niin kuin priorisoimaan sitä, että mitä lihasta sä haluat kasvattaa eniten, koska mäkin olen kuitenkin aika pitkään treenannut, kokenut treenaa ja jos näin uskallan sanoa, niin se, että mä yrittäisin kaikkia lihaksia kasvattaa samaan aikaan täydellä teholla, niin se mun koko kehon niin kuin palautumiskyky ei riitä siihen, eli kannattaa vähän niin kuin koittaa priorisoida sitä, että mitä lihaksia haluaa kasvattaa. Ihan niin kuin, no mulla se priorisoiminen on tapahtunut niin, että mä oon katsonut vähän peilistä omaa fysiikkaa, että mitä mä haluan kehittää. No tässä on nyt ollut tietysti jalat, no oon sitä sertserkyykkyä tehnyt, no ehkä sekään nyt ei ihan kaikista paras liike olisi jaloille, mutta se on ensimmäisenä liikkeenä kuitenkin, eli jalat ottaa sitä kovan vasteen, saadaan täysteho siihen. Ja sitten on se rintasia seuraavana. Sitä mun täytyy kehittää sen takia juuri, että on ollut loukkaantumisia paljon ja halusin sinne saada lisää massaa. Siinä rintalihaksia kun reenaavia, kun mä tuossa flyseja tein, niin sitten mä saatan vielä välillä muuttaa vähän penkin säätökulmaa ja muuta, että mä yritän niin kuin eri kohtia sieltä rinnasta aktivoida, välillä ylärintaa ja sitten välillä vähän alempaa ja näin sitten koitan saada semmoista tasapainoista fysiikkaa.
Mutta joo, pystäri tässä näin on meneillään. Tähänkin olisin saanut kyllä varmaan progressio ollut tehtyä, vaikka tämä onkin tällä reenin loppupäässä, että olisin saanut painoja lisättyä. Mutta syystä, että se on nyt täällä loppupäässä, niin, ja sitten vielä kun mä tein alkuun sitä istuvalteen, niin tämä progressio seuranta nyt jäi sitten ohkaiseksi tässä liikkeessä. Ja muutenkin, joo, moni seuraa sellaista kehitystä painoja, sillä se mukaan nostaa painoja, mutta siinä valitettavasti on semmoinenkin sitten, että aina kun painoja nostetaan, niin siinä saattaa sitten vielä tekniikka vielä vähän muuttua, eli siellä otetaan vähän muita lihaksia apuun, niin tavallaan se on sitten vähän sitten ehkä valheellinen se progressio, että oliko sitä nyt oikeasti noin suurta, tai tapahtuiko sitä oikeasti ollenkaan, että siellä vaan tekniikkaa muokattiin. Mutta tuossa pystärissä niin progressiot jäi vähän vajavaiseksi edellä mainituista syistä. No, siellä lähdetään taas muutama poseerausta aina väliin totta kai. Nyt toi pystärikin tein tuossa sitten ihan niinku tuonne failureen asti. Juuri siitä kun aikaisemmin sanoin, että viimeinen reeni ja ihan ei ole enää, ei tarvitse miettiä sitä, että kuinka seuraavalla kerralla kulkee, kun seuraavalla kerralla koitetaan vaan tehdä semmoista vähän kevyempää palauttavaa. Ehkä se tämän jälkeen se mun reeniviikko tämän jälkeen, no kun tämä sairasteluviikon saa alta pois, niin sen jälkeen se mun kevennetty viikko on varmaan se, että mä teen 3 kertaa viikosta ohjelman läpi ja sitten painot vaan tiputan ehkä sinne, mistä mä aloitin nämä painot kuukausi sitten tai sitten jopa vähän sen alle, tai sitten vaihtoehtoisesti voi tehdä vaikka yhden sarjan jokaista liikettä vähemmän. Mutta no, siihen on monia eri tapoja tähän kevennykseen, eikä siinä nyt ei ehkä ole niin olennainen, kunhan siinä nyt saa vähän kevennettyä ja itsensä palautettua, koska jatkuva se ylisuorittaminen niin ajaa turmioon. Ei mitään, pystärit tässä nyt. No, mua itteni vähän harmittaa se, että painot jäi näin pieniksi. Tässä olisin halunnut isompia rautoja käyttää, mutta sille ei vaan valitettavasti voi sitten mitään, kun jerkku loppuu. Tässä vielä kävi vähän sikäli kävi jo huonosti vielä, kun oli valokuva ja hoputti. Taisi olla lauantai-ilta, kun tätä kuvattiin, ja valokuvaajalla kameramiehellä Tatu Neejärvellä, niin viinipullo odotti auton takapenkillä, niin oli kiire saada reenit valmiiksi, että päästään sitten juhlimaan. Itsehän en tietenkään lähtenyt sitten juhlimaan, mutta kameramiestä kunnioittaen tein vähän nopeammin, niin sitten ekassa sarjassa taisin saada 15 toistoa ja seuraavassa tuli enää sitten vähän, olisiko 10 ja sitten viimettä jopa vähän se alle. No viimeisenä liikkeellä sitten hauiskääntö, mikä se semmoinen reeniohjelma, missä ei hauiskääntöä tehdä. Tässä mä teen hauiskäännön erittäin kontrolloidusti ja pienillä painoilla. Eli tässä on taas vähän sama reenityyli kuin siinä rintalihasten kanssa, eli rauhassa supistellen jatkuvalla tensiolla. Ja tää on nyt toiminut mulla hauiksilla. Mä oon kyllä hauiksia treenannut ennenkin paljon ja erilaisilla tyylillä, mutta en ikinä kyllä semmoisella tyylillä, että tehtäisiin oikein rauhassa ja maltilla. Vaan lähinnä sillä, että lisää vaan painoa, että on se saatana, jos se ei niin kuin tällä lihas kasva. No ei ole kasvanut hauiksi, mulla on aina ollut vähän heikko hauis. Mutta nyt tässä ihan lyhyessäkin ajassa on tullut sinne kehitystä. Ja periaatteessa tässä kun ei ole ojentajille, kun ei ole sitä penkkipunnerusta, kun ojentajat rasittuu lähinnä vaan tuossa pystärissä. Sitten mulla on ollut aina dominoivat ojentajat, niin nyt kun niitä ei ole reenattu, sitä hauista on reenattu suht paljon, niin on saatu vähän käsiä, koitan saada tässä niin tasapainoiseksi. Että ne olisi sitten, mulla on muutenkin semmoinen hauiksen rakenne ollut semmoinen vähän, että se on semmoinen flätti, että vaikka sinne tulisikin kokoon, niin se ei niin kuin, jos mä näytän vaikka tuplahauiksia edestä, niin se ei piikkaa juuri ollenkaan. Niin haluaisin saada sitä piikkiä tehtyä, en tiedä onko se mahdollista vai onko se joku geneettinen juttu. Ehkä tähänkin nyt löytyy miljoona eri vinkkiä netistä, mutta
ajattelin nyt itse kantapään kautta sitten vähän opiskella, että kuinka tämä homma toimii. Tämä on muutenkin tämä opiskeltu suoralla tangolla, niin tämä on ihan hirveätä rautaa ja kannata laittaa. Meidän on nivelille aika brutaali liike. Tuossa ranteet meinaa huutaa hoosiannaa, jos tuohon rupeaa paljon rautaa laittaa. Mun mielestä tuossa suoralla tangolla tehtäessä on tärkeää se, että nuo kyynärpäät olisi tuo niin suht kropan etupuolella. Ja se kyynärpää, se kohta, mistä sä aloitat, niin se pysyy siinä koko liikkeen ajan. Koska jos se kyynärpää liikkuu siellä liikkeen mukana, niin, niin silloin hauvissa ei todellakaan pääse työskentelemään koko lihaspituudelta. Mutta tähänkään mulla ei kauheasti, siksi mä tässä videon aikana kauheasti ota kantaa mihinkään, enkä halua puuttua mihinkään neuvoa ketään, koska mulla ei oikeasti ole minkäänlaisia merittejä sanoa kellekään mitään. Mä oon sunnuntai-harrastelija, tämmönen kynäniskapodaaja ja syön vähän intuitiivisesti Reino ilmaohjelmaa ja nyt on sitten ohjelman tehnyt ja luulen olevan ihan ammattilaisena täällä, niin ei nyt suinkaan niin. Ehkä mä halusin, mä en edes tiedä miksi mä halusin kuvata tämän reenivideon. Ehkä jotenkin, en mä tiedä, ehkä katsotaan nyt, jos lähtee sitten kisaamaan ja muutenkin, niin hyvähän se on olla vähän skenessä aina mukana jollain lailla mukana skenessä. Ja varsinkin juuri naturaalikehorakennusta haluaisin vähän nostaa pinnalle, koska tuntuu, että aina siellä seurataan niitä isoimpia karjuja ja nehän tietää kaikesta eniten. Mutta se ei välttämättä ole niin, että periaatteessa klassinen kehorakennus ja sitten eli just SFUn puolella ja sitten NPCn alla kehorakennusliiton kisat, niin periaatteessa ne on aivan eri lajit. Niin niissä tehdään eri lailla asiat. Mutta itse natikkapodauksesta pidän ja tykkään. Jotenkin myös se, miksi mä tykkään natikkana tätä hommaa tehdä, on se, että jos on huomannut sen, että vaikka lihakset kuinka kasvaa, niin semmoinen ikuinen tyytymättömyys siihen omaan peilikuvaan, niin miksi mä sitten käyttäisin lääkeaineita, mitkä on terveydelle haitallisia, jos mä kuitenkaan tulisi yhtään sen onnellisemmaksi. Sen sijaan mä olisin totta kai olisin sitten isompi maks 5% hyöty. Pitää muistaa ylilaudalla. Ylilaudalla on tästä paljon vitsailtu, mutta no jätetään se sikseen, mutta kuitenkin, että vaikka kuinka olisi roinaa suonissa ja olisi isompi, mutta kun silti se peilikuva vaan karkaa, niin sen takia sitten natikkapodausta. Joo, tässä läskiähän siellä on paljon, mutta oletettavaa on, että siellä ollaan myös vähän lihastakin. Se nyt kameramies kuvannut tolleen sivusta päin, niin vyötärö näyttää vielä vähän leveämmältä, mitä se nyt oikeasti ehkä on. Tai no en tiedä, ehkä tuo nyt on. Se vyötärö, se nyt on vähän paksu. Siellä on paljon rasvaakin, että ehkä se nyt siitä sitten vähän hoikistuu. Sitten siitä tuplat edestä. Vatsat siellä näkyy jollain lailla, en tiedä millä lailla. Rasvaa on päällä kuitenkin. Siitä sitten rintaa sivulta. Ja en ole, niin kuin sanoin, että en ole kisannut ikinä, en ollut missään poseerausvalmennuksissa ja muissa. Ja näkyy varmasti, ettei nyt ihan optimaaliset poseerausasennot ole ollenkaan. Mutta huomattavasti näyttää ihan okolta, kun on kunnon kameralla kuvattu ja hyvä valotus saatu näihin. Säkin tulet katsoa. Joo, mitä sä teet? Kehon rakennustahan tässä tehdään. Okei, mahtavaa. Alrighty. Haluatko tulla katsoa, kun mä poseeraan? No haluun. No okei, tuu katsoa. Takana on raskas retki metsän siimeksessä. Olalla kirves ja riista polte sydämessä. Eteenpäin vie askel halun läpi hangiston. Voimistuttaa tie.
tieto siitä, mitä perillä on. Arjatar, kuule käskyni ja tiedä paikkasi. Oh! Arjatar, toteuta tahtoni, niin saat palkinnon. Jumalaisen nautinnon. Edessä on taisteluita kentillä kuoleman. Henkivaarassa aikana sodan tuhoisan. Mies taiston haluinen saa mitä ansaitsee. Joten miellytä ja palvele, tai hän rankaisee. Arjatar, kuule käskyni ja tiedä paikkasi. Oh! Arjatar, toteuta tahtoni, niin saat palkinnon. Ihan Jumalainen